Underholdningschefen for Danmarks Radio, Svend Petersen, vil nu overrække medaljerne. Nyt joka tapauksessa ennen Tanskan television ohjelmajohtaja Svend Petersen ojentaa. Det er 9. gang, Hoppiaisen Grand Prix medaljen. Eurovisionen udleverer medaljen for Melodi Grand Prix. En stor, smuk sølvmedalje. Og da jeg ved, at den engelske tekstforfatter, Mr. Pantori, er i salen, beder jeg ham komme op. Ja, det burde jeg selvfølgelig gøre på italiensk. Kutsutaan myöskin... Monsieur Pantori er det. ...tekijät näkyviin, sikäli kun he ovat paikalla. Talokuvaajia on monta kymmentä lavan alareunassa. Ja nyt näkyy juoksevan ainakin tämän kappaleen säveltäjä. Niin, että meidän on vaikea tässä ajatella, kun se on. Lascia che io vivo.